Moro! Täällä taas asiapipo päässä, joten nyt Skarilla on asiaa. marraskuuta ensimmäinen äänestys tasavertaisesta avioliittolaista meni läpi, ja se poikki 2612 kirkosta eronnutta erokirkosta.fi-palvelun kautta. Tällä kertaa kuitenkin valtaosa eronneista oli konservatiivisia kristittyjä. Ne ei oikein näyttänyt tykkäävän arkkipiispan kannasta tähän koko asiaan. Mutta yhden eronneen kommentti kaikessa tekopyhyydessään oli siis niin ironisen hilpeä, että sitä ei vaan voinut jättää väliin. Yksi henkilö siis sanoi, että kirkon nykyiset arvot eivät enää noudata alkuperäisiä Raamatun sanoja. Toki kirja on vanha, mutta homoavioliitot on selkeästi kielletty kohdassa. Avioliitto on miehen ja naisen välinen sidos, ja miehen ei tulisi rakastaa miestä niin kuin naista. Koska ilmeisesti kirkko ei enää noudata Raamatun ohjeita, on turha maksaa kirkollisveroa järjestölle, joka kääntelee pyhää kirjaa omien tarpeidensa ja tilanteidensa mukaan. Sitten mä tajusin, että tää oli konservatiivinen kristitty, joka sanoi tälleen, ja mulla pääsi nauru. Koska siis oikeesti, näytä mulle joku kristitty, joka ottaa koko Raamatun kirjaimellisesti. Sehän on kuitenkin Jumalan sana ja tarkoitus ottaa kaikki just niin kuin se on siinä sanottukin, eiks niin? Kuitenkaan mulle ei ole ainakaan tullut ensimmäistäkään sellaista henkilöä vastaan, joka ei olisi jostain kohdasta sanonut, että tämä on nyt vaan tulkinta-asia tai tämä on vanha testamentti, että tämä ei enää pidä paikkaansa tai tämä asia on otettu väärässä kontekstista tai jotain tällaista. Yleensä ne on sellaisia asioita, mitkä on vielä sellaisia epämiellyttäviä asioita, esimerkiksi orjuus tai joku tällainen vastaava. Ja niille, jotka nyt sanoo, että ne ei ole oikeita kristittyjä, minä ainakin otan Raamattuni kirjaimellisesti. Syöt sä äyriäisiä? Tai pukeudut sä eri kankaista tehtyihin vaatteisiin? Nekin on aika suoraan sanottu, suoraan kielletty Raamatussa. Mitä sä sen perustelet? Mä oon nyt vähän pyrkinyt pysymään erossa noista uskontoasioista, mutta tää nyt oli vaan niin hilpeä juttu, että pakko oli sanoa jotain. Mitä mieltä sä itse oot? Kerro siitä. Eikä sit muuta kuin kattellaan.